yläasteella, Ressun yläasteella, oli ruotsin ja uskonnon opettaja. Ja mä haluan kehua häntä sen takia, koska nämä kummatkin aineet, ne ei ole ehkä niinku niitä ihanimpia, mitä yläasteella opiskellaan. Ja tämä opettaja oli erittäin hyvä. Opettajan lempinimi oli, tai siis on, nyt en tiedä hänestä enempää, niin on Voude, Ulla Voutilainen. Hän oli hyvin persoonallinen. Hän pukeutui ehkä vähän eri tavalla kuin muut. Hänellä oli lyhyet hiukset kammattu taakse. Ja hänellä oli hyvin voimakas identiteetti siitä, kuka hän on. Hän ei todellakaan ollut semmoinen löysä ja kiltti, vaan hänellä oli siis auktoriteetti pelkästään siinä olemuksessa. Mä muistan, kun me mentiin ruotsin tunnille ja kaikki oli taas, että ruotsia. Niin jopa ne pahimmatkin kovikset meidän tunnilla, niin mun mielestä ne taisi lukea ja jopa opiskella ruotsia. Ja se johtui tämän opettajan olemuksesta, koska hänen ei tarvinnut kuin katsoa tiukasti niitä poikia tai ne, jotka häiritsee. Niin kaikki hiljeni. Ja kaikki luki aina läksyt hänen tunnillaan.